Mä painoin jo rekki. Tässä ovat Hanna ja Katrun huulet. Katrun suu. Maiskuttelemme täällä äänityskopissa. Ja meillä on hyvin hauskaa. Hannalla myös. Ja Katrulla on hienot hampaat. Onko? Pepsodent-hymy. Mutta se on vielä isompi. Ai mikä? Pepsodent-hymy, se on sellainen... Tällainen. No niin, toi. Se on hirveä. Mun pikkutisku. Kuulostaanko mä oikeesti täältä, kun mä puhun? Mikä täältä kuuluu? Joo. Kyllä vähän. Kyllä tää Mulla on vähän ihan muuta. järkyttävä ääni. Mulki. Mä en halua kuulostaa, että ai me kuvataan, hei nyt lopettaa. Moi moi! Yes. Hui! Tässä kuuluu vain yhdessä. Tässäkin. Ai, se on kovalla. Silloin se ei teki, mutta silloin se on yrittänyt mäkin olla onneksi. Te ette saa siinä oikeassa duplauksessa, te ette saa käyttää tätä paperia. Koska se... Niin. Ette saa vaan käyttää sen. Mutta voiko se olla tässä? Voi, mutta ette saa koskea siihen. Me ei... Sä et ainakaan Kun koske. tää oikeesti on inhottava. Venä, mä pistän housut sinne, tai jotain sinne väliin. Ei, mutta jos sä kuulet tuolla, niin vaiha. Tai siis... Eiku tää. Mut itse asiassa eikö se ole parempi, että se on se toisella, joka ei ole lukossa? Mikä? Vai onko se lukossa? On se lukossa. Kun mä aina unohan, että mulla on nää korvakorut. Noniin. Toi vaan kuolee tonne. Noniin. Mä oon nähnyt mun säännöt sen kilpikonnan kanssa. Ootte sitten ready? Ota nyt tää imassa mukaan. Ei sun ilme. Noniin, sit tää sukka tänne. Ei se osu tällä kertaa, kun se on tällä puolella. Noniin. Noniin. Ihan... Ne ei vaan se ääni vaan tuu sieltä. Ihan kun elää. Oikeesti. Ai kamala oikeesti. Mennään sitä. Kuuntele sä. Kuuntele sä. Mitä tapahtuu? Kuulet sä nyt? Kuulet sä? Se elää. Täällä on joku mennyt rikki irti. Jos mä pistän sen niin. Jos mä pistän sen korvaan, niin kun se niinku se ääni vaan sillä ainakin 3-kertaistunut, niin jatketaan. Otetaan nyt. Hei, oikein tää ei oo kiva, tää on se joku sydän tykyttää.
Mikki on jotenkin väärin. Paska. Shake, shake. Mä vaan kielasin, oho, ei mitään. Okei. Once more. Saldo loppuu nyt, niin jos sä voit soittaa mulle sit kun sä päähän vittu kun toi vittujen vittu. Piip. Miika soittaa sua. Voi paska. Ootko se vastaan? Ei, anna tänne. Oi, kamera. Halo? Mitäs tässä? Ei mitään. Mä dubbaan. Arvaa mitä se sanoo, kun mä vastasin puhelimeen. Tiedätkö, silloin kun sä vastaat puhelimeen, niin mua sattuu korvaa. Mut siis se ei voi... Siis silloin herkät korvat, se vaan on. Joskus se olisi mennyt niin hyvin. Ei tää? Kuuluuks tää? Ei kuulu. Niin, kato se on se. Okei. Miksi mä odotan noita sillä aikaa kun mä duppaan? Hei, joo! Ai! Joo. Niin on käynyt huopaa, jos oot ilmassa. Kyllä se. Älä vaan sano! Mitä? Et sä laitat sen kameran päälle just kun mä tein noin. Joo, mä oon Suski. Okei, noniin. Käykö tää? Joo. Okei, noniin. Huomaan. Haha, en huomaa. Ai vitsi kun mua sattuu. Huomaan. Ei kun ei, Ota nyt. Mennään, anna mä harjoittaa kerran. Huomaan. Miten mä sen sanoin? Huomaan. Vielä kerran. Haluatko kuunnella sen tuolta? Huomaan. Ei se toi kello. Ai vittujen kello. Huomaan. Oliko sillä liian vähän häntää? Meni tosi hyvin viime kauemmas. Vittu. Mä voin käyttää noin silti, mutta otetaan nää. Tää on ihan kamala tää video. Mä kyllä se lähti. This is real fish talk. No lie. And Sitten eka dubbaat nää. the fish comes to Oota. a gorgeous prince and sings. Tää on sit niinku mun, tää suluis oleva. Apua Hyvä, vakahilihi. Jotain. Nyt. No koita koira. Kato, on tässä. Näin. Onks tää kamera vieläkin päällä? Näkyyks mun naama? Mä squeezaan tänne. Tää alkoi alusta. Tää alkaa Redo. Kato, mä pitää päästä tähän. Se S pitää olla tässä edessä. Mä niinku puhun kahden tässä edessä. Ootteko te valmiita? No, Oi, Semi. siis, mitä sä oikein luulet?